olisi tällainen. Onko se valmis? Joo. On. Eli viulukäden vasemman käden nelossormella näppäillään vapaita kieliä. Anna mennä vaan. Noin just. Sitten isäkieltä. Ja sitä pitää ottaa aika kovaa. Toinen käsi just silti ihan rento. Otas vielä muutama isä. Just noin. Ja karhu. Ja just kannattaa katsoa, että tälleen lähtisi viulukäsi. Jos ikäsi tekee mitään, näppäiläs vielä karhua. Just noin. Ja että täältä pysyy varmasti mojailut rentona. Sitten voi kanssa naputtaa. Naputas ykkösellä. Vähän hitaammin, että se on silleen pam, pam, pam. Alas mennä muuta. Noin. Sitten kakkosella. Suoraan kakkonen. Ja taas pam, pam. Ei niin nopea. Juu, kolmosella. Ja suoraan kolmonen. Just pam, pam. Ja taas tää jousikäsilumalle. Ja sitten nelosella. Pam, pam, pam. Juuri näin. Koko ajan tuolta. Suora liukumäki. Saatko vielä paremman hiiren